Tuntuuko susta, että kotihommat ei lopu koskaan? Meidän perheessä pyykkiä saa viikkailla useamman kerran viikossa ja leluja kerätä monta kertaa päivässä. Hester ikkunanpesurobotti on auttanut meidän arkea tosi paljon. Tältä näyttää ikkunanpesun jälkeen. Ikkunat pesi Hester M3. Vettä tai pesuainetta siniseen. Kostutetaan liina ja punaisesta päälle. Robotti ikkunaan ja se hoitaa homman. Hydro 360 suihkutusjärjestelmä takaa tehokkaan ja raidattoman puhdistuksen. Keltainen puhdistusliina irrottaa lian ja tää sininen kiillottaa säihkyvän kirkkaaksi. Robotti liikkuu tekoälyn avulla ja sitä voi käyttää monilla eri pinnoilla. Kattokaa tätä peiliä. Valkosuora puhdistus käynnistyy. Hesteriä on helppo käyttää suomenkielisen ääniohjauksen ansiosta. Se tunnistaa likaisimmat paikat ja pesee ne uudelleen. Sillä välissä voit keskittyä ihan johonkin muuhun. Pysähdy vaikka juomaan kuppi kahvia, selailemaan somea. Ota hetki itsellesi, se pesee myös kaakelit. Näkee taas läpi ja taaperon on kiva tulla tekemään uusia jälkiä.